Okay, I'm back. Fuck this! No niin. Back on track. Oh. Haluan nyt tietää, että mitä activities. Kaikki tämän jo paikan aktiviteetit on tehty Dr. Plus G:llä. Jos haluat päästä hänen luokseen, mene sektori V:lle. Kuulostaa parhaalta. Okei, mitäs tässä? Milloin iskä tulee takas? No vitsi, en tiedä. Anteeksi, mä en tarkoittanut. Okei. Mä en tiedä miksi mä oon täällä. Ne otti mut yöllä. Ja ne ei kerro mulle miksi. Mä en tehnyt mitään. Kaikki ne mitä ne sanoo, että mä oon rikollinen ja että mä oon... Ja että mun pitää pistää tänne selliin omaksi parhaaksi. Ne kiduttaa mua. Ne huumetuttaa mua. Mä vihaan tätä paikkaa. Ja kaikki, jotka työskentelee täällä, voisivat palaa helvetissä. Mä haluan palata takas kotiin. Joo, okei. Mä en tiedä, mitä näillä tyypeillä on tapahtunut, mutta harmi, että ne on varmaan kuollut. No hei, onneksi mä nyt oon saanut tämän Gravity Nullin. Mä oikeesti tykkään tästä pelistä. Tää on oikeesti ihan hirveä. Elikkä siis... Let's see what is in here. Käytetään tätä Gravity Nullia. Vitsi! Niin, käytetään tätä Gravity Nullia. Hurraa! Diverge! Jee, päästän tänne. Täällä. Tie 213. Jotta voi päästä City XY tähtimerkki 213, ottakaa autotalli ulostie. Se päästää teidät. Sehän päästää teidät moottoritie 213. Totta kai. Life is a highway, I wanna drive it all night long. Okei. En nyt halua sekoittaa Carsi. Oh, what is this? What is this? Object facility. Okei. Subject on subjektia valvotaan ja hänen perheensä on muuttanut Restraint Depotille. En minä tiedä mitä toi. Guard notice. Jos subjekt pakenee City XY tähtimerkki 213 länteen, me ei pystytä sitten seuraamaan sitä. Okei. Mä en tiedä miksi, mutta mä oikeesti pelasin tätä, kun mä olin 6-vuotias. Nyt mä oon niinku silleen, oh, world. Okei. Okei, no niin. Let's do this. Atrium. Mitäs tässä lukee? Lockdown. Kun tämän rakennuksen evakuointi lukitus tulee, kaikki hätäovet, kaikkia hätäovia vartioidaan ja että niitä pitää pistää, ne pitää itse pistää vapaaksi paikallisilta asemilta. Kukaan työntekijä, paitsi Dr. Plus G,
eivät saa pääse ylitse tästä lukkojutusta. Mitä Sitten tuossa lukee, mä haluan vielä tietää. Progress. Subject ja merkki. Okei, tarvitseeko mun edes lukea toi? Subject näyttää olevan tosi hankala. Kuitenkin hänessä on tosi paljon potentiaalia. Jei, mä en tiedä edes missä me ollaan ja missä me mennään, mutta sehän on näiden pelien tarkoituskin. Fuck. Jee, mä pääsin. Missä tässä on? Dr. G ja mä näköjään. Eiku hetkinen. Sivuvaikutuksia. Dr. plus G subjektin toi perhe on muuttanut Restrained Depotille analyysin takia. Okei. Onko se hyvä asia, että tätä mun juttua että mitä vitsiä mä selitän? Nyt mä en oikein tiedä enää itekään, että Okei, no niin, katsotaanpa. Urgent update. Me ollaan paikannettu Lightfolkien beissi. No niin, nyt keskeytämme kaikki projektit. Okei, minne me mennään? Vasemmalle vai oikealle? Mennään vasemmalle, koska mä oon vasenkätinen. Sanoi, että autotalliin kautta voi päästä underway. Subject on poistettu hänen perheestään vuodeksi. Formula 73 trialit voivat alkaa. Okei. Open air. Hengitä subjekti, koska nyt sulla on mahdollisuus. No niin, hei, autotalli. Eli siis nytten voi mennä autotalli exitille. Discovery. Disregards. Toinen sivuvaikutus Formula 73. Subjektilla on totaalinen muistimenetys. Hän ei enää edes muista kuka hän on. No fuck this shit, I'm out. Okei, no niin. Dr. Plus Gain. Tämä laitos on meidän viimeinen toivo. Meidän pitää tehdä kaikkea, jotta me voidaan estää DA725 toistumasta. Se pitää pistää ulos. Okei. Tää on mun mielestä yksi niistä peleistä, että niinku Anonymous. Decision. Negatiivisessa sivuvaikutuksessa subject ja listijoetta huutomerkki. Koska Formula 73 me poistettiin se tosta hänen perheestään lopullisesti. Eikö se oikein kivoja tyyppejä täällä facilitissa? Invetable. Hei, huijausta. Anguish. Sen laitteen olisi pitänyt käyttää vain militaryin. Okei. Nyt mulla on vähän sellainen paha aavistus tässä. Että mitä tapahtuu tässä. 213. Käsky Dr. Plus Giltä. Kaikkien pitää evakuoida täältä. Okei. No niin. Let's do this!